Moi, täällä on Vasamakkara. Tässä pelaa mun yksi kaveri, en kerro sen nimen, sillä ei ole YouTube-käyttäjää. Eli nyt pelataan Minecraftia. Noni, ala puhumaan. Juu, moi. Eli mä oon Toni Vasamakkaran yksi kaveri. Joo. Niin. Nyt tapetaan creeperi. Ja just. No Yeah. Ai niin, Tänään on vuorossa tässä jotain survival kakkaa ja... Ai niin, tässä uudessa päivityksessä tuli toi slime-hommeli, että saa helpommin slime-baaleja, kun ne spawnaa tonne, mikä tuo. No niin, nyt hämää kakka tuli. Kun tänne spawnaa suolle näitä slime. Oi, kato! Villager Joke. Wow. No niin, siinä on zombi. Oho. Tässä on mun randomi paikka. Random talo. Joka on ihan kakka. Tänään ei mennä kaivamaan, koska tänään me vain tapellaan. Ja nyt Vasamakkara, niinku sen tyyppi on nyt mun jätkä, kun mä pistin sen ton oman käyttäjäni tähän, niin tuli toi muski. Sul tulee... Joo. No niin, elikkä täällä on Vasamakkara ja kohta sulla on nälkä. Tapas. Noin. Hei, me tappaan toi slime ja creeperi skeletonia. Hei, mikä tässä on? Joo. Eli sun Nyt saattaa on olla... nauhoitettu 2 minuuttia ja creeperi räjähti. Joo. Toka Hei, creeperi. hei. No. Hei Vasa, saanko me lähteä kaivokseen nopein käymään? Joo. Eli kyllä tämä video tuleekin kaivoksesta. Mutta kaiva... PS jonne. Niin. Ota noin kaikki kamat pois. Laita ne jonne chestiin ja... Ota pikaksi. Laita tonne. Just sinne. Jota... Elikkä mä en oo pelannut tän Vasamakkaran Minecraftia koskaan. Mä en tiedä näitä... Mikä tää on? Taloja. Niin, enkä tätä maailmaa nähnyt koskaan, eli... No niin, ja nyt siellä menet kaivamaan. Mitä vitsiä siellä? No niin. Nyt vaan haku. Ota vaikka... Ja nyt kaivamaan. Joo. Elikkä nyt toi Joonas... Oho, jotain alkaa. Nyt yksi mun kaveri menee kaivamaan jotain jännää malmia. Odotas, mikäs? Ups. Sinä otit screenshotin. Upsistakin. Ootkos... Toinen screenshot. Ootkos sä löytänyt vielä yhtään kaivosta täältä? On. Tai en oo. En oo. Mitä? Fail. Tuon alla. Kato, tästä tulee expo. Siellähän on redstone, ota ne. Punaista mennä. Niin kuin itse. Mutta tehdään tästä toinen osa joskus. Vaikka huomenna. Voit sä olla huomenna. Ei. Emme nyt huomenna. Ehkä torstaina. Ja se tulee varmaan YouTubeen perjantaina. No sitten mä teen vaan tän huomenna varmaan tän videon. Elikkä tästä tuli aika pian. Elikkä tästä tulee vielä toinen osa, jos edes tulee. Ja tuolla on creeperi, räjäytetään se, niin kyllä lähtee. No niin, nyt voidaan lopettaa siihen. Moido!